Miksi pitäisi käyttää OneDrivea? Eräs syy on se, että se, minkä tallennat OneDriveen, se myöskin pysyy siellä tallessa ja sitä varmuus kopioidaan. Jos tallennat ja jos luot ja tallennat tiedoston, jonka sijoitat vaikka työpöydälle tai tiedostoihin tai kuviin, niin näitä ei varmuus kopioida. Se tarkoittaa sitä, että tämän koneen kovalevyn viottuessa niin nämä tiedostot ovat menetettyjä. Eli jos käytät jotain näistä tiedostoista, jos siis käytät jotain näistä kansioista tallennukseen, niitä ei koskaan varmuus kopioida. Mutta jos sen sijaan käytät aina tätä OneDrive-kansiota, joka löytyy Windowsista, niin sinne laitettavat tiedostot, ne kopioituu automaattisesti pilveen, eli löytyvät kahdessa eri paikassa. Jos vien tämän tekstin ja pudotan sen OneDriveen, niin näemme tässä kohta, että se ilmestyi tänne. Tämä on siis varmuus kopioitu ja pääset tähän käsiksi puhelimestasi tai mistä koneesta vaan, missä olet selaimella kirjautunut omaan Office 365:een. Toinen syy. Toinen syy on tietenkin se, että pääset tiedostoihin käsiksi mistä koneesta vaan, mikä on todella kätevää, jos käytät useampaa konetta. Voit vaikka kotona luoda tiedostoja, viedä niitä OneDriveen ja luokkahuoneessa tai työpisteessäsi voi olla kone ja sinulla on aina ne samat tiedostot käytettävissä. Kolmas hyvin tärkeä ominaisuus on se, että voit jakaa näitä tiedostoja muille. Jos haluat esimerkiksi, että työkaverisi tai oppilaasi tai joku muu pääsee lukemaan tai jopa editoimaan tätä tekstiä, voit jakaa sen. Hyvin usein näitä tekstejä on sähköpostitse jaettu useammalle. Jokainen on korjannut niitä hiukan ja sinulla on palautettu monia eri versioita, joista sinun olisi pitänyt koota se yksi. Jos teet sillä tavalla, että jaat tämän tiedoston, joka on OneDriveissa, koskaan ei ole sitä toista tai kolmatta tai neljättä versiota, vaan olemassa on tämä yksi ja jokainen, joka tekee korjaukset siihen tai kommentit, niin ne löytyvät aina siitä yhdestä ja samasta. Jos haluat jakaa esimerkiksi tämän tiedoston, mene tähän kolmen pisteen vaihtoehtoon, valitse jaa. Tästä valitset kenelle. Voit valita tiettyjä henkilöitä, eli voit nimetä juuri ne. Voit valita ne käyttäjät, jotka jo pääsevät, ja jos haluat antaa niille muunlaisia oikeuksia, voit antaa pääsyn kaikille oman työyhteisön jäsenille, jolla on tämä linkki, tai kaikille, jolla on linkkejä, jotka ovat tämän työyhteisön ulkopuolella, eli ne, joilla on muu sähköposti kuin edu.vaasa.fi. Jos haluat, voit sallia muokkaamisen. Eli tässä tapauksessa annan sellaisen linkin, että ainoastaan edu.vaasa.fi:n kautta kirjautuneet
pystyvät muokkaamaan tämän tiedoston. Valitsen käytä. Luon linkin. Ja se on nyt kopioitu. Ja tämän voin sitten lähettää heille, joiden pitäisi editoida tätä tiedostoa. Voin siirtää tämän tiedoston ja valitsen siirrä kohteeseen. Valitsen oma OneDrive ja Project Edu ja siirrän sen tänne. Ja se löytyy nyt täältä. Palaan takaisin. Voin jakaa tämän koko kansion. Ja tässä tapauksessa annan ainoastaan tietylle henkilölle muokkausoikeudet. Ja tässä minun pitää hakea ne henkilöt, joille annan tämän muokkausoikeuden. Tässä on tärkeää nyt tietää, että kun annan kansiolle joitain tiettyjä oikeuksia, niin myöskin kansion sisältö saa täsmälleen samat oikeudet. Eli jos tämän kansion sisällä oleva tekstitiedosto olen antanut kaikille edukäyttäjille oikeuden, mutta jos annan tämän ympäröivän kansion oikeuksia, niin ne myöskin periytyy.